tapahtui jälleen kerran tasainen lähtö. Huomataan usein, että menee muutama metri ennen kuin saadaan sama tahti aikaiseksi, mikä on edelleen tärkeä. Puolen matkan groovia tasaisessa rintamassa kullaan. Näyttää, että pöyry on jonkin verran hakenut rakua, mutta katsotaan miten käy. Toisaalta radalla 5 kuikata tuulirakkua hakenut Kirrakiudun kauhojat ovat jääneet muutamalla metrillä. Kun arvasin, pöyry hakee voittoa. Sen sijaan Termo 1 ja Sen Lung hakevat kakkostilaa. Pöyry voittaa. Sen Lung kakkosta ainakin Vaisalan merkeissä. Memmu selittämään sinne. Samoin Atte Pihlava on hyvin tervetullut tänne torniin antamaan Vaisalan osalta selitystä. Se meni ainakin yhden kaljan. Kans päästä kuvaan mukaan. Ottaa itse sitä kuvaa, että on ollut. Sä laitat sen pyöräilykypärän. Ei sun